No niin, nyt on nokko kova. Tää on itse asiassa Metsiksen lahjoittama saunareissulta. Tässä on hyvin vähän energiaa, 1 kilokalori purkissa. Kofeiini parantaa keskittymiskykyä. mg purkissa tai 55 ml. Eli siis kovan makunen ja sokeriton ja vahvempaa kuin nuo muut hankovat. No hieman kova henkinen kyllä, kieltämättä. Vähän ehkä semmoinen erikoinen maku, mutta kyllä tämä nyt kovasta menee. Oho, katsotaan. Ei niinkään tavanomainen kova, mutta ei nyt varsinaisesti energiajuomaltakaan maistu. Onpas hiivihappunen. Varovasti pitää juoda. Kai tää hyvä on. Vähän tommonen yllätys. Tai siis ei nyt oikeastaan yllätys, kun kova lukee purkissakin, mutta tota... Mut ei sit kuitenkaan semmonen ihan niinku munkaan kovan makunen tota... Koi maistaa nyt vielä. Vähän semmonen joku maku siinä kuitenkin taustavaan, et ei tää niin herkuistaa kuin vaikka kokis tai muut kovajuomat, vaikka Pepsikin. Mutta tota, ihan alas menevä, ei ehkä kuitenkaan omaan makuun, niin 3/5.